Tervetuloa tosiaankin tähän jo perinteeksi muodostuneeseen joulunavaustilaisuuteen. On myös hienoa nähdä, että myöskin seurakunnan edustajat kirkkoherra on paikalla, niin saadaan tähän oikein hyvä tunnelma ja sitä kautta päästään niin kuin siirtymään joululomille kukin omaan tahtiinsa. Niin kuin sanoin, niin tämä joulu on tänne perinteitä. Meillä kaikilla perinteitä täynnä oleva juhla on joulukirkkoa, on jouluateriaa, on tietysti lahjoja ja lauluja. Sitten meillä kaikilla perheillä on varmasti myös omia traditioitaan, omia jouluasioitaan, mitä joka vuosi kerrataan ja toistetaan vuosi vuoden jälkeen. Meillä omassa perheessä otettiin sellainen jouluperinne käyttöön 10 vuotta sitten, että emme ole lähettäneet yhtään joulukorttia, vaan olemme lähettäneet vuosittain joulukirjeen. Sitä aina kun kirjoitetaan, nyt viime sunnuntailta niin kirjoitettiin, vaimo kirjoitti ja minä heittelin sohvalta viisaita ajatuksia tekstin joukkoon, niin siinä aina tulee hienosti kerrattua, mitä vuoden aikana on tapahtunut. Alkuunsa tuntuu siltä, että no ei nyt oikein yhtään mitään. Ihan perusvuosi taas ja samaa töihin, kouluun, kotiin, harrastuksiin kulkemista paikasta toiseen. Mutta sitten kun asia rupeaa vähän miettimään lasten kautta ja muiden läheisten kautta, niin kyllä sitä vuoteen aina monenmoista mahtuu ja niin iloa kuin surua kuin muutosta kuin vaihtelua. Samalla kun se vuosi käydään siinä läpi, ikään kuin se kirjeen muodossa, mitä kirjoitetaan läheisille ystäville ja tuttaville, niin siinä tulee miettineeksi sitä seuraavaa vuotta. Mitä se ensi vuonna, kesä tulee, mitä tehdään lomalla, mitä muuta suunnitelmia on ja ikään kuin latauduttua sitten uuteen vuoteen ja uuteen aikaan. Ja tämä on siitä hieno perinne, että siihen on tarttunut myös muut. Silloin joskus 10 vuotta sitten, kun se ensimmäinen kirja lähetettiin, niin ei niitä kirjeitä tullut takaisinpäin, korttia jonkun verran. Nyt tulee jo myöskin niitä kirjeitä ja sitten on hauska lukea. Sanotaan tämän nykyaikaisen nopean WhatsApp-viestittelyn lomassa myös tämmöisiä pitemmälle meneviä tarinoita siitä, että mitä kellekin vuoden aikana on tapahtunut. Ja sitä kautta pääsee sitten myöskin lähemmäksi niiden läheisten tuttavien ja sukulaisten omaa elämää. Mutta niin kuin sanottu, niin perinteeksi rupeaa muodostumaan myöskin se, että muutosta tapahtuu voimakkaasti yhä nopeammin ja yhä nopeammin niin meillä työssä kuin tässä maailmassa yleensäkin. Ja oikeastaan ensi vuodestakaan paljon muuta kuin luvata kuin sen, että muutoksia tulee olemaan. Tänä vuonna niitä oli paljon, ensi vuonna vielä vähän enemmän ja todennäköisesti tulevaisuudessa sitäkin enemmän. Ja oikeastaan kaikki on meillä muuttumassa kunnissa. Meillä on niin tehtävät muuttumassa, meillä on lainsäädäntö muuttumassa, meillä on rahoitus muuttumassa. Kuinka moni muuten muistaa, että 2 vuotta sitten sanoin ihan samalla tavalla. Asia ei paljon muuttunut muuta kuin sillä tavalla, että nyt muutoksen tekijät ovat uusia ja ehkä ajatukset hiukan kirkastuneet, mutta näin se vaan tulee tapahtumaan ja meidän kaikkien on vain opittava elämään tässä hiukan epävarmemmassa tulevaisuuden kuvassa, mitä aiemmin on ollut. Mutta tästä kaikesta huolimatta, kun maailman ja Suomenkin asioita seuranneena voi sanoa, että meillä Sastamalassa kuitenkin tilanne on suhteellisen seesteinen ja me voimme vakaalta pohjalta ponnistaa myös tulevaisuuteen. Mutta arvoisat läsnäolijat, nyt on oikeastaan aika todellakin rauhoittua. On aika niin kuin näistä arjen kiireistä siirtyä joulun sanomaan ja joulun viettoon ja sitä kautta ottaa etäisyyttä näihin työasioihin ja palautella ja keskittyä sitten niihin oman lähipiirin asioihin ja viettää rauhallista joulua meidän itse kunkin. Haluan myös tästä vuodesta 2016 kiittää teitä kaikkia yhdessä ja vielä teitä kaikkia erikseen. Kiitos erittäin paljon ja hyvää joulua ja onnea vuodelle 2017. Kiitos.